Nyt kun on saatu selville, että kenelle lauluharrastus sopii, eli about kaikille, niin tulee se suuri kysymys, eli miten sitä sitten harrastetaan. Yeah. Terve taas! Eli laulun harrastamisesta kun puhutaan, niin sehän voi tarkoittaa mitä vaan, sellaisesta random laulelusta sitten sellaisen intensiivisen ja tavoitteellisen treenaamisen. Ja kumpikaan näistä ei itsessään ole parempi tai se oikea ratkaisu. Mutta on hyvä pitää mielessä, että kehittyminen motivoi, siitä saa hyviä fiiliksiä, ja vaikka laulaisi vaan itsekseen, kuorossa, karaokeessa, missä vaan, niin se on aina mukavampaa, helpompaa, kun se tekniikka on siellä kunnossa, eli kun taidot kehittyy, niin meno paranee. Laulaminen alkaa tietysti laulamalla. Eli alkuun ei tarvi miettiä mitään muuta kuin vaan jotenkin kokeilee sitä omaa ääntä, Kokeilee laulaa erilaisia biisejä. Testailee, miten toimii, mistä tykkää. Ehkä alkaa löytyä sitä, että mikä on itselle helppoa, mikä on vaikeaa. Ja tutustuu tavallaan itsensä ja siihen omaan äänensä. Jos pelottaa, että muut kuulee, niin mieluummin kuin tavallaan sellainen hissuttelu ja varominen, niin kannattaa etsiä sellainen paikka, missä saa päästellä täysiä ja kokeilla rajattomasti. Esimerkiksi auto toimii hyvin, silloin harvoin on kukaan kuulemassa, tai jos on joku tila, varasto tai muu, mihin voi mennä, niin sinne vaan. Sitten voi kuorosta hakea tavallaan sellaista vertaistukea ja fiilistä siihen tuota, omaan tekemiseen, totuttelee vähän siihen äänenkäyttöön ja jotenkin siihen, että se ei ole niin vakava. Jos laulamiseen ei ole aiemmin tottunut, niin on todennäköistä, että se ei alkuun tunnu helpolta. Vaivalloista tuottaa ääntä, ei pääse korkealle tai matalalle. Se on jotenkin, eikä kuulosta kauhean hyvältä. Tämä on hyvin normaalia ja tämä ei ole kiinni itsestä sinänsä sellaisista synnynnäisistä ominaisuuksista, vaan laulutekniikasta. Ja hyviä uutisia, sitä voi oppia. Tekniikka ei ole se pääasia, mutta se mikä on se pääasia, eli itsensä ilmaisu laulamisen kautta, niin se helpottuu, kun tekee asioita oikein. Ja sen takia kannattaa tämä tekniikka-ajatus, että sitä voi tehdä hyvin tai huonosti, ottaa mukaan heti alkuvaiheessa ja mahdollisuuksien mukaan myös treenata sitä tekniikkaa, jotta ei sitten myöhemmin joudu tavallaan vaikeuksiin sen kanssa, että on opetellut ihan vääriä asioita laulamaan oppii toki laulamalla, mutta on hyvä tiedostaa, että laulaminen on suurilta osin lihasmuistia. Mitä enemmän tulee tehtyä toistoja huonolla tekniikalla, niin sinne lihasmuistiin jää ne huonottavat. Verrattuna siihen, että saisit heti alussa sen tekniikan suunnilleen kuntoon, että pääsee heti harjoittelemaan niitä hyviä tapoja tuottaa ja saa suoraan lihasmuistiin ne oikeat asiat, niin se totta kai parantaa todennäköisyyksiä osua niihin ääniin oikealla tavalla, eikä tavallaan sellaista, että se on jotenkin ihan päivästä kiinni, että milloin se sattuu osumaan ja milloin ei. Tietoa tekniikasta saa toki netistä, on kaiken verkkokursseja, ja sitten on tämä niin kuin ihan perinteiset laulutunnit. Me on tehnyt videosarjan, jossa me vähän niin kuin vertailen näiden hyviä ja huonoja puolia, mutta pähkinänkuoressa se juttu on siinä, että laulutunnilta saat henkilökohtaista palautetta. Silloin saat tiedettyä heti, että Laulutunnilla on mahdollista saada se tieto siitä, että teetkö niitä juttuja oikein, koska siinä on iso riski, että jos menee vähän niin kuin väärin, niin sitten tulee toistettua sitä väärää juttua, eli käytännössä opettelee sinne lihasmuistiin ne väärät asiat. Ja silloinhan se menee ihan niin kuin päinvastoin, kun pitäisi ja myöhemmin joutuu taas opettelemaan niistä pois. Se on se laulutuntien tavallaan timanttisin kärki, minkä takia niitä ehdottomasti kaikille suosittelen ja aikaisessa vaiheessa. Hinta on toki tavallaan se iso juttu. Ja edullisin tapa, edullisin varma tapa oppia että tavallaan jutut oikein olisi yhdistää pari laulutuntia ja sitten joku verkkokurssi. Hyvä verkkokurssi, jota tähän voin suositella, on minun ja toisen lauluopettajan Miia Saaren tekemä tällainen laulakko-niminen kurssi. Se löytyy netistä laulakko.fi tai tuolta videon kuvauksesta löytyy linkki myös. Se on nyt pilottivaiheessa, eli edullisesti lähtee. Siellä siis on videota materiaalia, tietoa ja harjoituksia niin kuin näihin laulun vapaan äänen tuotannon perusperiaatteisiin. Niin sieltä saa aika hyvät eväät ja harjoitukset, ja sitten parilla tunnilla kun tsekkaa, että meneekö suunnilleen oikein, ymmärskö asiat oikein, saako sen tuntumaan, ja miten ne pitäisi tehdä, niin siitä pääsee aika hyvin edullisesti liikkeelle tämän asian kanssa. Eli summa summarum, laula mitä laulat, missä laulat, ja kaikki tavoitteet voit päättää itse. Mutta jos otat sen tekniikan mukaan heti alkuvaiheessa, niin kiität kyllä myöhemmin itseäsi siitä, koska se vie siltä oikeaan suuntaan, se nopeuttaa kehitystä ja ei tule myöhemmin ongelmia sen kanssa. Mennään ensi kerralla tarkemmin tähän niin kuin treeniasiaan, eli miten sitä laulamista, varsinkin sitä laulutekniikkaa, miten sitä kannattaa treenata, jotta se mahdollisimman tehokkaasti kehittää sitä tekemistä ja pysyy mielekkään. Palataan silloin. Moro!